tämä on paitsi itäisen Suomen asia, niin tämä on koko Suomen asia sekä tämän energian, hyvinvoinnin että tuon turvallisuuden näkökulmasta. Ja se, mikä siinä on erilainen asia, on se, että kun täällä rakennettiin noita isoja yhteyksiä ja sähkön kantaverkkoa, niin kukaan ei puhunut puolustuksellisista asioista yhtään mitään. Ei paljon venäläisiä mainittu, kun täällä Fingrid teki töitä aikoinaan. Ja nyt pitää pystyä yhdistämään päässä, että miten me yhdistetään maanpuolustus, miten me yhdistetään tämä sähkönsaanti, miten me yhdistetään tämä teollisuus. Ja kyllä siellä Itä-Suomessa niitä työpaikkoja tarvitaan, jotta se pysyy elinvoimaisena, koska elinvoimaisuus on osa, niin kuin tässä mainittiin, myös sitä maanpuolustusta. Siellä pitää olla ihmisiä, jotka voi hyvin ja kehittää sitä aluetta. Niin tässä on aikamoinen haaste yhdistää nämä asiat ja helposti me toimitaan sellaisissa siiloissa, että kaikki rakentaa ja ratkaisee omia ongelmia, mutta tässä on nyt meille erittäin hyvä pähkinä purtavaksi ja saadaan merkittäviä tuloksia, kun me osataan hyödyntää nämä vahvuudet ja katsoa, että mikä on tämä niin sanottu yhteiskunnan kokonaisetu. Mutta niin kuin sanottu, tämä on myös koko Suomen asia ehdottomasti ja ei pelkästään itäisen Suomen asia.